Hei oikein lämpimästi tervetuloa tämän kertaisen Hot and Dog podcastin jakson pariin. Mun nimi on Saana, ja jos nyt joku on aivan ensimmäistä kertaa tämän podcastin ja mun matskujen parissa, niin tule ihmeessä tonne Instagramin puolelle, ota mun tiliseurantaan @hot_n_dog, koska siellä on tosi paljon täysin maksutonta rallitokomateriaalia ihan sieltä alokasluokasta aina mestariin saakka, ja mulle voi sinne aina tulla myöskin laittamaan kysymyksiä ja vaikka toiveita podcastiin liittyen. Tämänkertainen jakso on silleen vähän erilainen, että tämä on täysin käsikirjoittamaton. Mun ei ollut tarkoitus tästä aiheesta eikä tässä hetkessä tehdä podcastia, mutta tässä sitä ollaan, ja nythän me sitten mennään jakson pariin. Ja se, mistä me tänään puhutaan, on voittajaluokan tyyppivirheet. Ja lähdetään käymään niitä pikkusen läpi. Aloitetaan siitä yhdestä ehkä tyypillisimmästä. Se, mitä tähän alkuun haluan sanoa, niin tässä kohtaa ei puhuta seuraamisesta itsessään, mutta se on toki sellainen asia, mistä mä haluan muistutella, että ihan samalla tavalla kuin alo- ja avoluokissa, niin myös siellä voi- ja mesluokissa seuraamisen merkitys on iso, koska tosi iso osa rallitokosta on seuraamista. Ja voittajaluokassa, kun se oikean puolen seuraaminen tulee sinne mukaan, niin se määrä on sitten, tai se ei ainakaan vähene se seuraamisen määrä, se vaan sitten vähän muuttaa muotoaan siinä mielessä, että tulee myös se oikean puolen seuraaminen mukaan. Eli sanoisin näin, että jos yhtään mietit, että mitähän tänään treenaisin, niin ehdottaisin seuraamista ja seuraamisen tunnetilaa ja asennetta ja motivaatiota. Mutta puhutaan niistä joskus erikseen. Voidaan pitää ihan semmoinen seuraamisjakso. Käydään tänään läpi tässä jaksossa nyt enemmän näitä voittajaluokan tyyppivirheitä niiden tehtävien kannalta. Silleen, että kun lähtee sitten treenailemaan ja lähtee kisailemaan, niin sitten voisi ainakin ne semmoiset isoimmat ja tyypillisimmät virheet välttää. Ja kurkataan ekana tuolta 3 askeleen seuraaminen peruuttaen tai peruuttaen seuraaminen. Vaikka sanoin, että ei käydä läpi seuraamista, mutta käydään sen verran, että puhutaan tästä tehtävästä seuraten 3 askelta peruuttaen. Tuttu tehtävä varmasti, jos on yhtään vilkaissut niitä voittajaluokan kylttejä. Ja tämähän nyt voittajaluokassa tulee siellä vasemmalla puolella, että vasta sitten mestarissa oikealla, mutta joka tapauksessa on yksi niitä tehtäviä, missä ihan eniten näkyy haasteita. Ja tässä näkyy tosi paljon erilaisia haasteita, mutta ehkä ne 2 tyypillisintä on, ja nämä näkyy vielä usein samaan aikaankin siellä suorituksessa, niin on se, että se peruutusmatka ei riitä. Eli koira ei peruuta sitä 3 ohjaajan askelta, eli tässähän ne on ohjaajan askeleita, ei koiran askeleita, vaan nimenomaan ohjaajan askeleita. Ja se koiran peruutusmatka ei siis riitä. Siellä saattaa olla 1 tai 2 ohjaajan askeleen peruutus, mutta ei 3. Tämä on ihan tyypillisin. Toinen tosi tyypillinen on se, että se lähtee vinoon se peruutus useimmiten ulospäin, poispäin ohjaajasta. Toisinaan kyllä joskus sinne ohjaajan taaksekin, mutta hyvin usein näkee myös ratkaisua ja versioita, jossa koira peruuttaa sekä vinoon ulospäin että liian lyhyen matkan. Tai sitten ei peruuta ehkä ollenkaan, mutta se, että jos se koira ei peruuta ollenkaan tietenkään, mutta jos peruuttaa myöskin yksinkertaisesti liian lyhyen matkan, niin ne on 10 virheitä. Eli tässä tehtävällä, jotta ei tule sitä 10, niin koiran pitäisi kyllä se 3 ohjaajan askelta peruuttaa. Joskus voi totta kai käydä niin, että ohjaajalla menee laskut sekaisin, ja kun pitäisi peruuttaa 3 askelta, niin ohjaaja peruuttaa jotakin muuta askelmääriä, mutta tämä ei ole niin tyypillinen virhe kuin mitä nyt on sitten se, että koiralla on haasteita siinä peruutuksessa. Sittenhän voittajaluokasta löytyy istu seiso maahan ja istu seiso istu tehtävät. Nämä on semmosia, mistä mulla ei heti kättelyssä tule kummastakaan mieleen mitään semmoista tosi tyypillistä virhettä. Että totta kai vääriä asentoja saattaa joskus tulla, tai ohjaaja saattaa katsoa tehtävän väärin, tai koiralla voi tulla aivopyörys ja tekee vain jonkun väärän tehtävän, mutta nämä on ihan semmosia normaaleja siinä mielessä, että niitä nyt voi sattua missä vaan luokassa ja millä vaan tehtävällä. Eli noihin tehtäviin mulla ei ole heti semmoista tyyppivirhettä, mikä tulisi mieleen. Sitten siellä on liikkeestä seiso, kierrä, koira.
Tässä ehkä ainoa semmoinen, minkä nyt voisi lukea tyyppivirheeksi tästä tehtävältä, niin on se, että koira istuu tai menee ehkä jopa maahan, väärä asento. Ehkä se istuminen on tyypillisempi kuin maahanmeno. Ja sitten toinen, mikä siellä myöskin on se, että koira ei pysy paikallaan. Eli ohjaaja kun lähtee kiertämään koiran ympäri, niin koira kääntyy siinä mukana. Ja jos se koiran rintamasuunta kääntyy yli sen 90 astetta, niin siitä tulee silloin -10 tehtävää väärin. Samoin kuin totta kai siitä, että jos siellä tulee väärä asento. Tällä tehtävällähän pitäisi muistaa se, että ohjaaja ei pysähdy missään kohtaa, eli koira jätetään liikkeestä seisomaan ja ohjaaja kiertää ja samalla vauhdilla ohjaaja ottaa sitten koiran siitä mukaan seuraamiseen. Eli vaikka näissä alo- ja avoluokan tehtävissä istu kierrä koiran ympäri, istu maahan kierrä koiran ympäri, istu seiso kierrä koiran ympäri, niissä ohjaajan pitää pysähtyä sekä alussa että lopussa, niin tällä tehtävällä ei pysähdytä. No sitten siellä on tehtävistä molemmat oikean täyskäännös ja molemmat vasempaan täyskäännös. Ja näistä tehtävistä niin tulee nyt heti sit mieleen muutamiakin semmoisia useammin nähtyjä virheitä. Ja yksi on se, että ohjaajan kulkulinja ei pysy suorana. Eli näissä tehtävissähän olisi tosi tärkeää se, että ohjaaja kävelee suoraa linjaa sinne suoritusalueelle ja sitten samaa linjaa takaisin. Että kaikki tämmöiset sivuttaissiirtymät, varsinkin niin, että me annetaan tilaa sille koiralle, niin niistä tulee vähennyksiä. Riippuen totta kai sit siitä, että kuinka suuri se on se siirtymä, niin sen mukaan. Mutta joka tapauksessa niin semmoiset sivuttaissiirtymät ja tilan antamiset, niin niistä tulee vähennyksiä, eli mahdollisimman paikallaan. No sittenhän siellä voi käydä niin, että siellä koira tai ohjaaja kääntyy väärään suuntaan, mutta se on ihan yleisesti vaan -10 tehtävää väärin, niin että siis siellä vaan tulee taas joku semmoinen erhe tai virhe siinä tehtävällä. Mutta sitten semmoinen, mikä ehkä näiden molemmat oikean ja molemmat vasempaan täyskäännösten tyyppivirheisiin voisi lukeutua, niin on eriaikaisuus. Sitä näkee tässä jonkun verran, että koira ja ohjaaja kääntyy eri tahtiin. Jos on tosi nopea koira, niin voi olla, että ohjaaja on liian hidas sitten siinä ja koira kääntyy nopeammin tai sitten mahdollisesti toisinpäin. Ja semmoinen, mitä jonkun verran näkee, on myös se, että ensin laitetaan se koira ja näytetään sille koiralle, että käänny tohon suuntaan ja mene tohon suuntaan, ja sitten kun se koira on kääntynyt, niin ohjaaja kääntyy perässä, mutta se ei ole siis tarkoitus, vaan siinä pitäisi kääntyä yhdenaikaisesti. Toinen tehtävä, jossa just yhdenaikaisuus usein korostuu tai sen puute korostuu, on tämä tuplasaksalainen, eli 2 kertaa vasen täyskäännös. Ja siinä tehtävällähän siis just tämä, että molempien pitää kääntyä yhtä aikaa ja yhdenaikaisesti, niin se on tosi tärkeää. Ja usein näissä näkee sitä, että jompikumpi niistä käännöksistä, se ensimmäinen vasen täyskäännös tai toinen voi olla yhdenaikainen, mutta kun se ei riitä, niiden pitäisi olla molempien yhdenaikaisia. Aika usein siellä on oikeat väliaskeleet, eli se ei mene tuonne tyyppivirheisiin, että siellä olisi jotenkin väärä määrä väliaskeleita, koska siinä on se haitari 0-2 askelta, joten sen puolesta ei saa, tai ei sinänsä tule semmoisia tyyppivirheitä ainakaan askelluksissa. Mutta se epäyhdenaikaisuus, niin se on tosi semmoinen usein näkyvä. Ja sitten tähän semmoinen pienempi virhe, mutta jonkun verran näkyvä kyllä, mikä tyyppivirheeksi voitaisiin lukea, on se, että kun meillä on 2 kertaa vasen täyskäännös, niin se mennään suorittamaan, ja tämähän menee täysin ohjaajan piikkiin, se mennään suorittamaan kyltin eteen, eli suuntaan muuttavien tehtävien suorituspaikalle. Mutta tämä ei ole suuntaan muuttava tehtävä. Tämä suoritetaan samalla tavalla siellä viistossa kylttiin nähden kuin vaikka maahanmenotehtäväkin. Eli kun me tehdään 2 kertaa täyskäännös, niin meidän kulkusuuntahan ei muutu. Eli ei mennä tekemään sinne kyltin eteen sitä, vaan pysytään sillä normaalilla kulkulinjalla, missä ollaan muutenkin menossa. Tämä on semmoinen, mitä näkee jonkun verran. Ei toki, niin kun, jos se on ainoa virhe siltä tehtävältä, niin eihän se iso virhe ole, mutta täysin turha virhe, kun ei kuulu mennä sinne kyltin eteen.
Sitten siellä on muutamia puolenvaihtotehtäviä. Eli sieltä löytyy puolenvaihto jalkojen välistä, selän takaa ja sitten selän takaa niin, että siellä on ne istumiset. Ja ehkä nytten puolenvaihtojen semmoinen tyyppivirhe, tämä vähän menee kaikkiin puolenvaihtoihin, niin näissä on vähän sama kuin mitä tuossa oli noiden molemmat oikea ja molemmat vasempaan täyskäännösten kohdallakin puhetta, niin se ohjaajan kulkulinja. Eli olisi tärkeää, että puolenvaihtotehtävillä niin ohjaaja ei ota mitään sivuaskeleita, ja tässä kohtaa joku saattaa tehdä, että ne ei tietenkään ohjaaja ota sivuaskeleita, mutta ne tulee sinne hirveän helposti. Ja varsinkin, jos meinaa käydä silleen, että koira vaihtaa puolta niin, että se ajautuu tosi lähelle, että se vaihtaa vasemmalta oikealle, ja sitten sille, joka siellä oikealla tilaa niin, että se ei törmäisi kylttiin, niin siinä saattaa ohjaaja vähän väistää sinne vasemmalle päin, että se koira mahtuu paremmin, ja siitähän tulee vähennyksiä. No sitten, jos on tämä sama skenaario, että vaihdetaan vasemmalta oikealle puolta ja ollaan niin lähellä sitä kylttitelinettä, että koira ei kunnolla mahu sinne, niin silloinhan siellä tulee herkästi sitten esimerkiksi kylttitelineen ylittäminen tai kiertäminen tai siihen törmääminen, että näitäkin näkee jonkun verran. Ja äärimmäisen tärkeähän olisi tietysti se, että jätetään riittävästi sitä tilaa, eli ohjaajan pitäisi osata linjata se oma kulku niin, että se koira mahtuu suorittamaan, vaikka se vaihtaisi sieltä vasemmalta oikealle, eli sieltä kyltittömältä puolelta sinne kylttitelineen puolelle, niin silti sen koiran pitäisi sinne mukavasti mahtua. Sitten voittajaluokasta löytyy pitkä litania noita eteentulotehtäviä. Niissä ehkä semmoista niin kuin tosi tyyppivirhettä ei ole, että totta kai ne joskus voi mennä niin kuin sekaisin. Voi unohtua, että oliko siinä alusperusasento tai ei. Saattaa ottaa koiran väärää kautta sivulle tai saattaa käydä vaikka niinkin, että ottaa koiran väärälle puolelle sivulle. Mutta näihin ei mulla tule mieleen mitään semmoista tosi tyypillistä ja yleistä virhettä. Että näissä näkee silloin tällöin vähän sekalaisella seurakunnalla näitä virheitä. Että ne on enemmänkin semmoisia, että siellä vaan tulee tehtyä joku erehdys. Ehkä nyt jos pitäisi nimetä joku semmoinen eteentulotehtävien tyyppivirhe, niin mä sanoisin, että se on vino-eteentulo. Mutta aika hyvin jo voittajaluokassa mun mielestä ne alkaa olemaan kyllä suorempi. Että ehkä sitä eteentulojen vinouttakin näkee enempi tuolla alemmissa luokissa. Sitten yksi semmoinen joskus kysymyksiä aiheuttava, niin askel vasemmalle tehtävä. Ja tämähän on nyt vastaava kuin mikä alokasluokasta löytyy askel oikealle. Tokikaan tätä ei saa suorittaa etuviistoon. Eli askel vasemmalle tehtävä, niin siellähän koira seuraa siis oikealla puolella, ohjaaja ottaa askeleen vasemmalle. Eli vastaavasti kuin alokasluokassa on se, että koira seuraa vasemmalla, otetaan askel oikealle. Tässä tapauksessa, kuten sanoin, niin ei saa ottaa sinne etuviistoon, vaan se pitää olla suora sivuaskel. Mutta semmoinen, mitä tästä tosi usein nousee kysymykseksi, on se, että suoritetaanko tähänkin kyltin jälkeen, niin ei suoriteta. Koska kun me mietitään sitä, että me otetaan askel vasemmalle, kyltti on meidän oikealla puolella ja me otetaan askel vasemmalle koiran kanssa, niin mehän mennään poispäin siitä kyltistä, jolloin ei ole mitään syytä, ei mitään järkeä, ei niin kuin mitään ajatustakaan, että me mentäisiin tekemään se kyltin jälkeen. Eli normaali suorituspaikka, sama paikka, missä vaikka se maahanmeno tehtäisiin, niin ihan samalla tavalla tämä. Ja ehdottomasti sen pitää olla suora sivuaskel, yhdenaikainen, molemmat pysyy liikkeessä ja molemmat oikeasti tekee sivuaskeleen. Että tässä tehtävässä näkee paljon virheitä, mutta ei ehkä ole semmoista yhtä tyyppivirhettä, vaan tässä näkee oikeasti näitä kaikkia äsken mainittuja virheitä aika paljon. Tämä on semmoinen aika virhealtis tehtävä tai semmoinen, missä paljon tulee virheitä. Onneksi välillä näkee myös semmoisia aivan todella hienoja suorituksia, mutta joka tapauksessa niin askel vasemmalle on yksi niitä tehtäviä, missä näkee usein virheitä.
Sitten siellä vielä yksi tehtävä on, toki aika tuttu tehtävä, on ohjaajan ympäri vastapäivään, eli samalla tavalla kuin mikä löytyy alokasluokasta ohjaajan ympäri myötäpäivään, niin on sitten täällä voittajaluokassa ohjaajan ympäri vastapäivään, eli koira sieltä oikealta puolelta lähtee, ohjaajan etukäyttö täyskierros ympäri ja palaa sinne ohjaajan viereen. Ja tällä tehtävällähän koira ei saa pysähtyä sen tehtävän aikana, ei sinne sivulle eikä missään muussakaan kohdassa. Ja sen kierron jälkeen sitten tietysti niin koira jatkaa sillä oikealla puolella seuraamista, että siinähän ei mitään puolenvaihtoja tule. Eli tämä on ihan sama tai ihan tuttu tehtävä. Alokasluokasta pistetään vaan peilikuvaksi, eli koira lähtee oikealta puolelta sitä suorittamaan. Tässäpä oli oikeastaan nyt nämä mulle äkkiä mieleen tulevat semmoiset voittajaluokan tehtäviin liittyvät tyyppivirheet. Jos sulle tulee mieleen joku, mikä tästä ehdottomasti puuttuu, mihin tosi usein törmäät, niin tuu laittamaan mulle viestiä tuolla Instagramissa @hot_n_doc, niin päästään juttelemaan sitten aiheesta, koska tietenkään mä en aina näe, enkä voikaan nähdä kaikkia virheitä, ja voi olla, että ne virheet, mitä mä oon nähnyt, niin sitten ei ole tietenkään täysin se absoluuttinen totuus siitä, mitä kaikkea tulee. Et jos on joku semmonen tyyppivirhe, mihin sä usein törmäät, mikä ei ollut tässä mun listalla, niin tuu ehdottomasti kertomaan. Ja jos tykkäsit jaksosta, tai tietysti vaikka tykkäiskään jaksosta, mutta haluat jakaa sen, niin saa ehdottomasti jakaa jaksoa. En laita ollenkaan pahakseni. Joka tapauksessa iso kiitos hei, että kuuntelit jakson, ja me palataan sitten taas seuraavan jakson parissa. Moikka!